Joo, hyvää huomenta minun puolestani. Olen tosiaan Juha Henriksson, musiikkiarkiston arkistonjohtaja. Ja sen verran voisin tässä sanoa, että kahden edellisvuoden tapaan tämä seminaariesitykset tallennetaan videolle. Me on täällä musiikkiarkiston järjestelmäasiantuntija Jouni Eerola tallentaa videolle nämä esitykset ja ne tulee sitten avoimesti esille, kunhan ne saadaan editoitua, niin tässä ennen varmasti joulua, niin tuonne musiikkiarkiston YouTube-kanavalle. Uskoisin, että yhdistys tiedottaa sitten siitä, kun ne löytyvät sieltä. Että voi sitten jälkeenpäinkin näitä esityksiä sieltä seurata. Kuten Hanni-Kasi-Juha tuossa sanoi, niin mä oon tosiaan toiminut nyt muutaman vuoden tuossa kirjasto-, arkisto- ja museoiden yhteisessä juridiikkaryhmässä, joka on hyvin aktiivisesti seurannut nyt tätä tietosuojalainsäädännön valmistelua ja ollut aktiivinen, ottanut kantaa. Meidän edustajat on käynyt tuolla eduskunnassakin lobbausreissulla ja ollaan annettu lausuntoja asiasta. Ja myöskin sitten vedän semmoista myöskin kirjasto-, arkistoiden, museoiden yhteistä työryhmää, joka parhaillaan valmistelee tämmöisiä yhteisiä vakiintuneita toimintatapoja henkilötietojen sisältävän arkistoaineiston käsittelyyn, että vähän niin kuin yritetään purkaa auki, että mitä se laki tarkoittaa sitten käytännössä, kun kulttuuriperinnön kanssa työskennellään, että siitä tässä esityksessä niin tulee myös vähän lisää. No, taustallahan on tämä EU-tietosuoja-asetus, joka siis hyväksyttiin jo pari vuotta sitten ja nyt sitä alettiin soveltaa, niin kuin kaikki varmasti tietää, niin tuossa 25. toukokuuta. Ongelmahan tässä Suomen osalta on se, että kansallisen lain, joka tavallaan sitten täsmentää ja käyttää tiettyjä tämmöisiä kansallisia liikkumavaroja, mitä siellä asetuksessa kansallisesti jätetään auki, että voi kansallinen laki vähän, niin kuin, siinä on vähän liikkumavaraa, niin sitä ei ole vieläkään saatu säädettyä. Me ollaan oltu nyt vähän semmoisessa erikoisessa tilanteessa, että esimerkiksi tietosuoja-asetuksen valvonnan kannalta, että viranomainen, joka sitä valvoo, niin siitä ei ole säädetty Suomessa vielä. Se tulee vasta sitten, kun saadaan tämä kansallinen laki voimaan. Siitähän hallituksen esitys annettiin jo tuossa keväällä ja siitä on ollut lausuntokierrokset. Nyt suhteellisen tuore juttu on, että eduskunnassa tätä on käsitellyt hallintovaliokunta, perustuslakivaliokunta ja lakivaliokunta. Ja sen käsittelyn perusteella nyt hallintovaliokunta on antanut mietinnön, jossa on tuo alin linkki. Ja siinä nyt on aika monia muutoksia sitten tähän hallituksen alkuperäiseen esitykseen. Ja itse uskoisin, että koska sitä on nyt aika perusteellisesti eduskunnassa käsitelty, niin nyt tämä hallintovaliokunnan mietinnön mukaisesti se laki todennäköisesti tulee sitten menemään läpi. Et en oikein usko, että siinä eduskuntakäsittelyssä mitään merkittäviä muutoksia enää tulisi. Et siihen kannattaa nyt tutustua, että siinä on hallintovaliokunnan perustelu ja sitten lopuksi tämä muokattu, mikä hallintovaliokunnan näkemyksen mukaan se laki tulisi olemaan. Että siellä on keltaisella värillä korostettu sitten niitä muutoksia, että ne on aika helppo sieltä nähdä. No, kun puhutaan nyt sitten kulttuuriperinnön arkistointiin liittyvästä tietosuoja-asioista, niin nämä, mun mielestä nämä määritykset on aika tärkeitä, että mitä ne asetus ja tuleva laki oikein tarkoittaa, niin kannattaa lukea niitä määritelmiä, että mitä esimerkiksi henkilötieto
Et se tosiaan sisältää myös kaiken tämmöisen epäsuoran tunnisteen, että jossain kyselytutkimuksissahan esimerkiksi täytyy olla tosi tarkka, jos halutaan, että ihmisiä ei voida tunnistaa, niin jos on pienellä paikkakunnalla toimiva pankinjohtaja, 57-vuotias, niin kaikki tietää varmasti siitä, että kenestä on kyse, vaikka hänen nimeään osoitetta ja henkilötunnustaan ei olisi kerrottu. Että se henkilötietokäsite pitää tosiaan sisällä myös nämä niin sanotut epäsuorat tunnisteet. Toisaalta kun tässä asetuksessa ja laissa puhutaan aina henkilötietojen käsittelystä, niin se käsittely on hyvin laaja termi, että se sisältää henkilötietojen keräämisen, tallentamisen, järjestämisen, jäsentämisen, säilyttämisen, muokkaamisen ja muuttamisen. Nämä on aika selviä, mutta myöskin niin kuin hakemisen, kyselyn, käytön ja luovuttamisen, levittämisen tai asettamisen muutoin saataville. Tämä on, että se määritelmä on näin laaja, niin itse näin, että se on sekä hyvä että huono asia. Huono asia siinä mielessä, että tämä sääntely tosiaan koskee sitten kaikkia näitä osa-alueita, mutta toisaalta sitten ne esimerkiksi eri vapaudet, mitä kulttuuriperinnön arkistointiin täällä lainsäädännössä nyt tulee, niin nekin koskee sitten periaatteessa kaikkia näitä osa-alueita, siis myös käyttöön saattamista. Mutta tietysti täytyy aina muistaa se, että siellä laissa hyvin vahvasti tuodaan semmoinen niin kuin minimoinnin ja oikeasuhtaisuuden periaate, että jos esimerkiksi asetetaan käyttöön, niin täytyy aina pohtia, että onko se nyt oikeassa suhteessa saavutettuun yleiseen hyötyyn nähden kontra sitten niiden henkilöiden niin kuin oikeustietosuoja. Sitten, mitä tämmöinen yleishyödyllinen arkistointi nyt oikein tarkoittaa, niin hallituksen esityksen perusteluihin täytyy mennä. Siinä itse laissa siitä ei puhuta, eikä oikeastaan asetuksessakaan. Mutta siellä hallituksen esityksen perusteluissa, tämä koskee nyt näitä niin sanottuja arkaluonteisia tietoja, joissa täytyy olla vielä tarkempi. Nyt nykyisin sitten se termi, mitä käytetään, on erityiset henkilötietoryhmät, mutta se on sama, mitä nykyisessä henkilötietolaissa tarkoitetaan arkaluonteisilla tiedoilla. Eli esimerkiksi poliittinen suuntautuminen tai seksuaalinen suuntautuminen, kaikki tämän tyyppiset terveystiedot ja muut. Kun puhutaan esimerkiksi yksityisistä arkistoaineistoista, vaikkapa jostain poliittisten yksityisarkistojen aineistoista, niin melkein kaikkihan menee sitten siihen tähän erityiseen henkilötietoryhmään, koska siellä on esimerkiksi se poliittinen suuntautuminen mukana. No siinä kun laissa säädellään sitten tästä, että siitä voidaan poiketa yleishyödyllisessä arkistointitarkoituksessa, niin hallituksen esityksen perusteluissa on nyt sitten avattu sitä, että mitä se nyt tarkoittaa. Eli voidaan kiinnittää huomiota esimerkiksi siihen, onko rekisterinpitäjän lakisääteinen tai sääntömääräinen tehtävä tutkimus tai kulttuuriperintö- ja aineistojen tallentaminen ja saataville saattaminen. Eli se koskee muitakin kuin esimerkiksi niin kuin kansallisarkistoa, kansalliskirjastoa, tämmöisiä toimijoita, joilla on niin kuin lakisääteinen tehtävä arkistoida tiettyjä asioita. Myös esimerkiksi yhdistys- tai säätiöpohjalta toimivia yleishyödyllisiä yhteisöjä, olettaen, että säännöissä on selkeästi mainittu se, että sen organisaation tehtävä on nimenomaan tämä kulttuuriperinnön tallentaminen ja saataville saattaminen. Ja sitten lisäksi huomiota tulisi kiinnittää siihen, perustuuko arkistoiminta julkisesti saatavilla olevaan suunnitelmaan, että kannattaa meidän kulttuuriperintöorganisaatioiden laittaa esimerkiksi toimintasuunnitelman tai joku muu tämmöinen
suunnitelma, mistä selviää, että mitä me teemme jatkossa julkisesti, esimerkiksi verkkosivulle, jos sitä ei siellä vielä aikaisemmin ole ollut. Tässä laissa ja muissakin laissa puhutaan kulttuuriperintöaineistosta, mutta sitä ei ole oikein missään määritelty, mitä se tarkoittaa. Tässä hallituksen esityksen jälleen perusteluissa on jotain vähän avattu sitä, että minkä tyyppistä aineistoa siihen voisi sisältyä. Mutta tosiaan itse lakiin sitä ei ole kirjattu, että monessa asiassa täytyy mennä noihin lain perusteluihin, että selviäisi tarkemmin, mistä on kyse. No se käsittelyperuste, millä nyt kulttuuriperintöä jatkossa voidaan arkistoida, puhun nyt nimenomaan siis aineistosta, joka sisältää henkilötietoja, niin se on tämän tulevan kansallisen lain 4. pykälässä. Siellä on näitä käsittelyperusteita, milloin voidaan käsitellä. Ja yksi niistä käsittelyperusteista 4. kohta on, että voidaan käsitellä tutkimusaineistoa ja kulttuuriperintöaineistoa sekä näiden kuvailutiedoissa niissä olevia henkilötietoja, arkistointitarkoitus, jos se on tarpeen ja oikeasuhtaista, sillä tavoiteltuu yleisen edun mukaiseen tavoitteeseen ja rekisteröidyn oikeuksiin nähden. Eli me emme voi tehdä sitä aina automaattisesti, vaan periaatteessa aina pitäisi niin kuin tehdä tämmöinen tarpeellisuus, oikeasuhtaisuus, harkinta, että onko nyt tosiaan näillä henkilötiedoilla, joita me arkistoidaan, niin kulttuuriperintöarvoa tai tutkimuksellista arvoa. Se ei saa olla mikään automaatio, että kaikki tallennetaan, vaan jatkossa, jos joku ihminen, jonka henkilötietoja siellä aineistossa on, tai tietosuojaviranomainen kyselee, että miksi te olette nyt näitä arkistaneet, niin meidän täytyy osata vastata siihen kysymykseen. Ja siinä punnitaan just sitä, että mikä on se yleisen edun mukainen tavoite, kontra sitten rekisteröidyn oikeuden. Mutta yksi semmoinen musta erittäin keskeinen asia on siinä hallintovaliokunnan mietinnössä, että hallintovaliokunta toteaa, että sääntelyn tavoitteena on, että oikeustila ei ehdotuksen myötä muutu. Se koskee tätä nyt kansallista tietosuojalakia. Eli jos olemme toimineet nykyisen lainsäädännön mukaan oikein, niin hallintovaliokunnan tulkinnan mukaan niin sellainen menettely olisi sitten myös uuden lain mukaan mahdollinen. Että se on tämän kansallisen lain niin kuin sääntelyn tavoitetila. Sitten oli nämä erityiset henkilötietoryhmät, joita esimerkiksi yksityisarkistoissa tosiaan paljon on. Niitä voidaan myös arkistoida, mutta silloin täytyy olla vielä tarkempi, että tässä laissa on sitten lueteltu tiettyjä suojatoimenpiteitä, mutta tämä luettelo on esimerkinomainen. Kaikkia näitä ei tarvitse noudattaa, mutta sitten niin kuin tapauskohtaisesti mietitään, että onko ne ollut riittävät, että mitä useampia näistä kohdista on toteutettu, niin silloin voi varmemmin perustella, että tämä on nyt ollut asianmukaisesti suojattu nämä henkilötiedot. Siellä on esimerkiksi tämmöistä logi, että logia kirjataan tai tallennetaan siitä, että mitä toimenpiteitä niille henkilötiedoille on tehty. Parannetaan henkilöstöosaamista, koulutusta. Se on varmaan muutenkin nyt tämän tietosuojalainsäädännön uudistuksen myötä semmoinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Että ihmiset, jotka käsittelee aineistoja, jos on henkilötietoa, niin ne niin kuin on riittävän koulutettu ja tietävät, mitä he voivat tehdä ja mitä eivät. Ja sitten tietysti kaikki tämmöiset suojaustoimenpiteet, että niitä ei pääse kuin ne käyttäjät,
käsittelemään, joille on annettu siihen oikeus. Että ei esimerkiksi koko organisaation henkilökunta pääse niitä katsomaan, jos se ei ole heidän työnsä kannalta olennaista. Mutta näitä voi sitten tarkemmin sieltä laista katsoa. Tässä on pitkä lista ja siellä viimeisenä kohtana on muut tekniset menettelylliset ja organisatoriset toimenpiteet. Eli tämä ei tosiaan ole mikään kattava ja kokonaisuudessaan velvoittava lista. Pääasia, että on kiinnittänyt asiaan riittävästi huomiota. Yksi asia, mikä tuossa silloin, kun esimerkiksi KAM-juridiikkaryhmä tästä lakiehdotuksesta antoi lausunnon, niin mikä meitä kovasti silloin, mihin kiinnitettiin huomiota, on se, että olisi niin kuin selkeämmin määritelty se, että nyt meillä ei ole oikeus pelkästään arkistoida, vaan myöskin saattaa niitä käyttöön. Koska miksi arkistoida, jos kukaan ei koskaan pääse sitten tutkimaan tai käyttämään niitä aineistoja? Tämä kysymys nousee esimerkiksi valokuva-aineistoja, kun niitä vaikkapa Finnan kautta avataan, niin siellähän saattaa olla ihmisiä, joita ei pysty, organisaatio ei pysty tunnistamaan, että mikään tämmöinen lupamenettely ei ole mitenkään mahdollinen, jos avataan isoja valokuva-aineistoja. Ja nythän niin kuin sen henkilötiedon käsittelyn määritelmän mukaan tosiaan tämä käyttöön saattaminen sisältyy siihen, mutta KAM-juridiikkaryhmä toivoo, että sitä olisi jotenkin selkeämmin avattu, että tämä tosiaan on mahdollista jatkossa. No, hallintovaliokunnan mietinnössä tähän otetaan kantaa, että siellä sanotaan sitten, että tämä pitää sisällään mahdollisuuden käsitellä aineistoja siinä tarkoituksessa, että kyseiset aineistot saatetaan käytettäväksi, mutta silloinkin pitää tosiaan suorittaa sitä tarpeellisuus- ja oikeasuhtaisuusharkintaa suhteessa sillä tavoiteltuun päämääriin, että jos joku kysyy, niin meidän pitää osata vastata, että miksi me ollaan nyt julkaistu nämä valokuvat verkossa esimerkiksi. Se ei ole automaatio, että ne voidaan julkaista. Hallintovaliokunta tähän asiaan tosiaan kiinnittää mietinnössään huomiota, että tosiaan tässä lausunnoissa ja asiantuntijakuulemisessakin tähän kiinnitettiin huomiota, että olisi hyvä, että se olisi ihan eksplisiittisesti siinä sääntelyssä mainittu, tämä käyttöön saattaminen. Mutta hallintovaliokunnan tavallaan ne on ottanut semmoisen kannan, että oikeustila ei nyt ehdotetun sääntelyn myötä muutu, ja koska nykyisinkään henkilötietolakiin tai muihin lakeihin ei sisälly tämmöistä nimenomaista säännöstä, niin sitä ei nyt sitten olla tähän kansalliseen lakiin ottamassa mukaan. Mutta se ei siis tarkoita sitä, etteikö me voitaisiin saattaa niitä käytettäväksi. Silloin se vaan sisältyy siihen käsittelyn määritelmään, niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin. Mutta olisi tietysti hyvä, jos se olisi selkeämmin määritelty itse laissa. Nyt hallintovaliokunta vielä haluaa korostaa sitä digitalisaation kasvavaa merkitystä ja pitää tärkeänä, että kehitetään näitä verkkopalveluita, jotka myös edistää maantieteellistä tasa-arvoa, edistetään tiedon saavutettavuutta ja hyödynnettävyyttä. Eli tämän perusteella on perusteita esittää ja nyt mahdollisesti juridiikkaryhmä antaakin tästä lausunnon, se ei ole vielä, sitä valmistellaan, että minkä tyyppinen lausunto se on, mutta on mahdollista, että esitetään toive just siitä, että voisiko tätä jatkossa jollakin tavalla selkeyttää tämän käyttöön saattamisen niin kuin
problematiikkaa myös lainsäädännön tasolla. Tässä on vielä siitä hallintovaliokunnan mietinnöstä, että kun siellä alkuperäisessä hallituksen esityksen perusteella mainittiin lähinnä niin kuin valokuva-aineiston avaaminen, niin hallintovaliokunta korostaa, että tässä on kyse muustakin henkilötietoja sisältävästä aineistosta kuin valokuva-aineistosta. Ja toteaa sen, minkä tuossa jo toin esille, että kulttuuriperintöaineisto käsitteenä ei ole kovin täsmentynyt, mikä on ongelmallinen tietysti, kun laissa puhutaan kulttuuriperintöaineistosta, mutta sitten ei ole selkeästi määritelty. Ja tuossa valiokunnan mietinnössä kanssa vähän avataan, että mitä se nyt voisi sitten mahdollisesti pitää sisällä. Hallintovaliokunta nostaa vähän niin kuin kädet pystyyn, että se ei pysty tekemään tämmöistä selvitystyötä, joka tämmöinen niin kuin käyttöön saattamisen sääntelyn laatiminen vaatisi. Mutta esittää, että olisi syytä tätä arvioida ja ryhtyä sen arvion pohjalta tarvittaessa lainsäädäntötoimenpiteisiin. Ja he myös toivoo, että jos sitä säädellään, niin siinä sääntelyssä tulisi ilmentää, että keitä ja mitä materiaalia tämä oikeustiedon saataville saattamiseen voisi koskea. Että nyt se on tavallaan meidän jokaisen oman harkinnan varassa. Se on toisaalta mahdollisuus. Meillä on oikeus tehdä, jos me pystymme perustelemaan sen hyvin. Lakiin hallintovaliokunta esittää useitakin muutoksia, niistä suuri osa koskee tätä tietosuojaviranomaisen, erityisesti sitä näiden sanktioiden määräämiseen koskevia asioita, että kun alkuperäisessä laissa oli, että tietosuoja valtuutettu yksin niitä määräisi, niin siihen perustuslakivaliokuntakin kiinnitti huomiota, että ei nyt sentään yksi ihminen voi päättää tosi isoista seuraamuksista, että siinä ollaan nyt ehdottamassa, että se olisi useamman henkilön niin kuin ryhmä, joka sitten niistä säätää. Yksi lisäys on, että kun puhutaan niin kuin tieteellistä ja historiallista tutkimustarkoituksia varten tapahtuvia niin kuin henkilötietojen käsittelyn poikkeuksia, niin että sinne lisättäisiin siihen itse lakiin, että jos tiedeyhteisö pystyy laatimaan niin kuin käytännesääntöjä siihen, että miten tutkimuksessa käsitellään henkilötietoja ja tietosuojaviranomainen sitten hyväksyy ne, niin silloin se olisi yksi tämmöinen suojatoimi. Sehän on siellä asetuksessa jo vaihtoehtona, mutta nyt se olisi eksplisiittisesti kansallisessa laissa sitten myös sanottu. Sittenhän siellä hallituksen esityksessä oli, että jos tutkimuksessa käsitellään näitä arkaluonteisia tietoja, niin pitäisi niin kuin 30 päivää ennen käsittelyn ryhtymistä tehdä niin kuin vaikutuksen arviointi, joka toimitetaan kirjallisesti, niin se jäisi sinne, että vaikutuksen arviointi pitää tehdä, mutta se määräaika olisi, että kunhan se on niin kuin toimitettu ennen käsittelyyn ryhtymistä, että siitä se kuukauden gäppi otettaisiin pois. Ja sitten siellä hallintovaliokunta huomioi sen, että tietyillä organisaatioilla saattaa olla lakisääteisiä arkistointitehtäviä myös sellaiselle aineistolle, jota ei ehkä voida lukea kulttuuriperintöaineistoon, ja sen takia sinne tuotaisiin nyt sitten mukaan sitten se, että esimerkiksi näistä rekisteröityjen oikeuksista voitaisiin poiketa myös silloin, jos kyse on lakisääteisestä tehtävästä. Tämä nyt on aivan selkeästi järkevä lisäys, että sehän olisi ihan mahdotonta tilanne, että olisi tiettyjä aineistoja, joiden
tallentamiseen on lakisääteinen velvollisuus, mutta sitten tietosuojalaki estäisi niiden tallentamisen. Ja tosiaan sen lisäksi, että me on oikeus kulttuuriperinnön niin kuin tallentamiseen jatkossa, niin tietyistä rekisteröidyn oikeuksista voidaan poiketa, koska esimerkiksi oikeustietojen oikaisemiseen, niin eihän historiaa voi väärentää, että jos joku ottaisi yhteyttä, niin mutta minä en halua nyt, että se minun elämäntarinani on kuvattu noin, vaan haluan poistaa sieltä nyt on minulle vähän epämiellyttävän kohdan, tästä on mahdollista kieltäytyä, mutta tässäkin on se, että pitää aina punnita, että siltä osin, kun kyseiset oikeudet todennäköisesti estävät erityisen tarkoitusten saavuttamisen tai vaikeuttavat sitä suuresti, ja poikkeukset ovat tarpeen näiden tarkoitusten täyttämiseksi, että me ei voida automaattisesti, jos joku pyytää, että haluan nyt oikaista tietojani tai haluan rajoittaa niiden käsittelyä, niin se ei voi olla automaattinen, että sanotaan, joo ei, se ei käy, tämä on kulttuuriperintöä, vaan meidän täytyy perustella. Olisiko tässä välissä muuten kysymyksiä? Mä seuraavaksi esittelisin vähän tätä yhteiset vakiintuneet toimintatavat ryhmää. Kiitos vaan varjopiirroiden valinnasta. Mä olisin kysynyt semmoisen, kun on olemassa paljon just näitä tämmöisiä rekistereitä, mitä sä äsken toit esille tuossa. Ja lakisääteinen ei tämä edellyttää, ja siellä sanotaan, että periaatteessa pitäisi poistaa ihminen sen rekisteristä, kun se ei ole edä lakisääteisesti tarpeessa rekisterissä olla. Ja arkistolaitos on päällä aika paljon nyt tämmöisiä julkishallinnon rekistereitä pysyvästi säilytettäisiin. Tarkoittaa sitä, että ne tiedot pitää säilyttää siellä, vaikka se lainsäädännöllinen tehtävä ei enää toteudu. Tai ei ole sen takia välttämättä, että näitä on joku asiavelvollisuusrekisteri, terhikkirekisteri, jossa on lääkäreitä, sairaanhoitajia ja muuta. Niin näiden osalta, niin mitä mieltä sä olet tai onko kannuttanut tähän kantaa tai onko tuossa missään olisi mietinnössä sitä, että pitääkö näiden niin kuin pysyvää säilytystä nyt uudelleen arvioida vai mennäänkö sillä, mitä sä tuossa sanoit, että kun se on nyt tämänhetkinen tilanne, niin jatketaan tällä tavalla, kun on tähänkin asti jatkettu, eli siirretään ne passiiviin ja säilytetään kuitenkin pysyvästi, vaikka lainsäädännöllinen tehtävä ei silloin enää ole. No siinä on kyse nyt vain yksinkertaisesti siitä, että se käsittelyperuste vaihtuu. Et aluksi se on ollut se alkuperäinen käyttötarkoitus ja sille säädetty niin kuin käsittelyperuste. Ja siinä vaiheessa, kun on kansallisarkistojen päätöksen niin kuin pysyvästä säilytyksestä, niin sehän tarkoittaa juuri sitä, että silloin sille on määritelty, että täällä on kulttuuriperintöarvo. Ja silloin sitten se arkistointi on mahdollista sitten sen kulttuuriperinnön tämmöisen yleisen arkistoinnin niin käsittelyperusteen mukaisesti, että tämä ei muutu tämmöinen käytäntö. Mutta että tässä on aina kyse siitä, että tavallaan se kulttuuriperintöarvo sillä täytyy olla olemassa, mutta jos siitä on ihan kansallisarkiston niin kuin päätös, niin silloinhan siihen on helppo sitten. Siinä on varmastikin tehty sitten tätä punnintaa, että se on merkityksellistä tietoa. Ollutpa niin kuin SOS. Tuossa vilahti ohimennen toi asetuksen 35 mukainen vaikutusten arviointi. Ja nyt vaan muistuttaisin siitä, että nythän tuonne tietosuojavaltuutetun sivuille oli tullut semmoinen ohje, että kaikki ne arkistot, jotka tekee tätä yleisen edun mukaista arkistointia, niin tietosuojavaltuutettu on nyt sitä sillä linjannut, että kaikkien niiden arkistojen pitäisi tehdä tämä vaikutusten arviointi. Eli sieltä on tullut nyt sitten meille kaikille yleisen edun mukaista arkistointia tekeville semmoinen, että tietosuojavaltuutettu odottaa meiltä vaikutusten arviointia. Ei siis yksittäisistä arkistoaineistoista, yksittäisistä käsittelyistä, vaan siitä kokonaisuudesta, kun me teemme yleisen edun mukaista
arkistointia? Tänkin mä näkisin niin kuin sekä hyvänä että huonona osana. Huono on tietysti se, että aiheuttaa työtä ja täytyy määritellä, mutta sitten kun se määrittely on tehty, niin siihen on sitten helpompi jatkossa vedota, että me ollaan tehty se vaikutuksen arviointi, niin me ollaan niin kuin juridisesti tietysti paljon vankemmalla pohjalla. Siis sen verran, että tähän tuosta tuli mieleen, että kun aikaisemmin piti, jos me tehtiin vaikka kysely, jossa kysytään henkilötietoja, niin piti aina olla se rekisteriseloste sitten siitä laadittuna, niin semmoista velvoitettahan nyt ei sitten toisaalta ole, että se etukäteen olla rekisteriseloste, vaan tässä on nyt, että tätä arviointia täytyy tehdä ja omaa toimintaa ajatellen on hyvä kirjata asioita ylös, mutta se on siirtynyt niin kuin tämmöiseen niin kuin tavallaan jälkikäteen valvontaan, että jos sitten tietosuojaviranomainen tai joku rekisteröity pyytää meiltä, että miksi nyt on tehty näin, niin meidän pitää osata vastata. Ja se vastaaminen on tietysti paljon helpompaa, jos niin kuin se asia on, ja se täytyykin lain mukaan tehdä etukäteen. Että meillä täytyy olla itse asiassa ne samat asiat, mutta meidän ei tarvitse niitä niin kuin laittaa rekisteriselosteita niin kuin julkisesti, vaan se on siirtynyt tämmöiseen niin kuin enemmän jälkikäteen valvontaan. Että semmoinen pieni muutos, mutta toimintatapoja se tuskin muuttaa niin kuin organisaation sisällä, koska on järkevää tehdä ne ja tarpeellistakin tehdä ne arvioinnit kuitenkin aina ennen, lain mukaankin ne täytyy tehdä ennen kuin me käsittelyyn ryhdytään. Mutta hyvä tämä Outin huomio, että kannattaa sieltä muutenkin siellä tietosuojavaltuutetun sivuilla käydä aina katselemassa, että mitä siellä on tähän liittyen. Sinnehän on koottu ohjeistusta. No lyhyesti tästä työstä, mitä me nyt tehdään tässä parhaillaan. Että tässä on tosiaan tämmöinen työryhmä, jossa siellä on kirjastojen, arkistojen ja museoiden edustajia. Tässä on ne organisaatiot, jotka nyt on ollut tässä työssä mukana. Me ollaan jakauduttu sitten alaryhmiin, että työ olisi tehokkaampaa. Ongelma on ollut just se, että kun ei ole tarkkaa tietoa siitä, mikä se kansallinen tietosuojalaki nyt tarkkaan ottaen on, niin ei voi mitään eksaktia kirjoittaa. Meillä tässä ensimmäinen alaryhmä nimenomaan on tämmöinen, missä tavallaan purettaisiin niin kuin vähän niin kuin selkokieliseen muotoon sitä sääntelyä ja koottaisiin sitä niin kuin yhteen semmoista tietopakettia. Mutta kyllä tässä on nyt ainakin mulla sellainen käsitys, että jos meiltä odotetaan jotain semmoista niin kuin kattavaa to-do-listaa, josta vaan sitten ruksittaisiin niin kuin ja toimittaisiin täysin sen mukaan, niin se ei valitettavasti ole mahdollista, koska tämä tehtäväkenttä on niin valtavan laaja, kun se käsittely pitää tosiaan sisällään sen koko tiedon elinkaaren, niin väkisinkin se on tämmöistä tietyllä abstraktiotasolla olevaa. Tosin siihen sitten on tarkoitus koota niin kuin esimerkkejä, esimerkiksi tiettyjä sopimusmalleja ja esimerkkitilanteita tietyn tyyppisten henkilötietojen käsittelystä, jotka sitten tuo siihen sitä konkretiaa. Tosiaan tämä ykkösryhmä on niin kuin tarkoitus koota tätä asiaan liittyvää lainsäädäntöä ja avata sitä ehkä vähän selkeämmäksi. Ja poimia just niitä olennaisia asioita kulttuuriperinnön arkistoinnin kannalta. Tietosuoja-asetus on ihan valtavan pitkä, että siellä on tosi paljon semmoista, joka ei meitä niin kuin suoranaisesti ehkä koske. Että jos sitä alkaa lukea kannekanteen, niin siinä iskee informaatioähky kyllä äkkiä. Ja että on tärkeää niin kuin osata poimia sieltä ne olennaiset kohdat. Ja avataan vähän näitä käsitteitä, mitä tuossa itsellänikin oli vähän, että mitä kulttuuriperintöaineisto tarkoittaisi, mitä tarkoittaa yleisö- ja edunmukainen arkistointi. Ja sitten mitä tarkoittaa tämmöinen minimointiperiaate, joka on siellä vähän niin kuin kautta linjan siellä tietosuoja-asetuksessa, että just, että ei voi, että pitää aina olla perusteltu se, että mitä tällä saavutetaan suhteessa sitten
niin kuin siihen, että mistä joudutaan tinkimään, ettei tarpeettoman laajasti toimita. Että se minimoinnin käsite täytyy tavallaan siellä sen tiedon elinkaaren koko ketjun sitä aina pohtia. No, kun puhutaan tästä yleishyödyllisestä arkistoinnista, niin semmoinen, just nämä rekisterioikeukset poikkeaminen, niin yksi merkittävä edellytys on se, että nämä oikeudet vaikeuttaisi suuresti sitä käsittelyä. Jos ajattelee esimerkiksi meidän arkistoa, musiikkiarkistoa, meillä on luovuttajista tietysti yhteystiedot aineista luovuttamassa, mutta sen henkilön luovuttamassa aineistossa on paljon muidenkin henkilöiden niin kuin tietoja, ja ei meillä, mistä me kaikkien heidän yhteystiedot saataisiin, ei mistään, että se olisi ihan valtava ja mahdotonkin urakka niin kuin informoida kaikkia, että kuulkaas nyt sinun henkilötiedot esiintyvät nyt Kullervolinnan arkistossa, joka on meille tallennettu. Se on niin kuin mahdotonta ja lain mukaan tämmöistä ei tarvitse tehdä, jos se niin kuin vaikeuttaisi suuresti sitä käsittelyä. Mutta tärkeää on just, että noudatetaan sitten aina näitä organisatorisia suojatoimia, jotka tarkoittaa just, että niitä ei käsittele kuin ne, joiden työhön se liittyy esimerkiksi. Ja on teknisesti suojattu esimerkiksi käyttäjätunnuksilla ja salasanoilla niin kuin nämä järjestelmät. Mutta tosiaan selosti käsittelytoimista toimitettava pyydettäessä, niin kuin mä sanoin jo, että se on niin kuin se ero. Että nykyisin ne rekisteriselosteet täytyy olla julkisesti niin kuin jo olemassa aina. Sitten yksi ryhmä käsittelee tätä aineiston hankintaan, keruuseen liittyviä. Siellä just on tarkoitus laatia, tai on jo itse asiassa laadittukin jo, nyt seuraavaksi kommenttikierroksella, niin luovutussopimusmalli, haastattelusopimusmalli, jonkun tapahtuman tallennussopimismalli ja sitten myös näitä muistitietokeruuta, että miten niissä niin kuin, kerätäänkö niissä suostumuksia, miten informoidaan aineiston luovuttajia siitä, että minkälaisia, että meidän täytyy informoida, että me nyt käsitellään sitä sitten niin kuin henkilötietolainsäädännön mukaisesti. Pitää olla riittävästi sitä informaatiota, mutta lähdetään siitä, että suostumusten kautta tätä. Yksi käsittelyperustehan, mistä mä en puhunut ollenkaan, on henkilötietolainsäädännössä siis rekisteröinnin suostumus, mutta kulttuuriperintöaineistojen osalta, esimerkiksi jos ajatellaan laajoja valokuva-aineistoja ja niitä ihmisiä, että niissä esiintyy, niin sehän on ihan mahdotonta pyytää mitään suostumuksia. Me lähdetään siitä, että se suostumus ei ole se peruste, varsinkaan sen takia, koska suostumuksen voi aina peruuttaa, niin sekään ei ole. Että käsittelyperuste on se kulttuuriperinnön yleishyödyllinen arkistointi, että käytetään sitä. Aineiston järjestäminen ja kuvailu, siihenkin liittyy paljon henkilötietojen käsittely. Meidän on järkevää esimerkiksi organisoida, järjestellä se sillä tavalla, että jos siellä on semmoisia aineistoja, joita henkilötietomielestä täytyy enemmän rajoittaa, niin ne ei olisi niin kuin sit siinä samassa kansiossa välttämättä esimerkiksi niiden kanssa, jotka voi antaa niin kuin vapaasti miettiä sitä. Toki täytyy säilyttää se aineiston yhtenäisyys ja tämmöiset asiat, mutta siinähän nyt tietokone kuvailujärjestelmät auttaa, että se on helpompaa säilyttää se yhtenäisyys niin kuin metatietotasolla. Se ei tarvitse olla samalla tavalla fyysisesti enää niin kuin yhdessä välttämättä niin kuin joskus manuaalijärjestelmien aikana. Mutta että se järjesteleminen on tärkeää. Sitten annetaan jotain ohjeistusta siitä, että meillähän on nyt paljon, saattaa olla joku laatikko, missä on valokuvia, me ei oikein tiedetä mitä niitä, mitä pitäisi tehdä. Esimerkiksi tämmöinen tietty ennakkokatselmus täytyisi sitten siinä vaiheessa, joku pyytää sitä käyttöön, että mitä se nyt pitää sisällä, voidaanko me antaa tämä, onko siellä nyt arkaluonteista. Tämmöistä ohjeistusta. Ja sitten metatietotasolla, että
avoimuus on kuitenkin tavoitteena, niin ettei sitten kirjattaisi tarpeettomasti metatietoihin semmoista kuvailutietoa, joka jo sinänsä on salassa pidettävää näyttörajoitettua, jolloin niin kuin sitten se koko haku siihen on niin kuin mahdotonta tehdä avoimesti. Et yritetään miettiä sitä, että voitaisiin avata niitä kuvailutietoja hakupalveluihin niin kuin mahdollisimman laajasti, että aineisto olisi löydettävissä, että se ei menisi sitten näyttörajoitetuksi, jolloin sitten se käyttö on hankalampaa, sitä voisi sitten vaan käyttää, hakea sitten esimerkiksi käyttöluvalla organisaation omissa tiloissa ja tämmöisiä. Kysymyksiä paljon liittyy tähän, että sen, tämä on just se syy, että työ on viivästynyt, koska tämä ei ole edennyt niin nopeasti kuin ehkä toivottaisiin, että tähän liittyy niin paljon asioita. Sitten on vielä tämä käyttöön saattaminen, siihen liittyvät asiat, että miten, mitä siihen liittyy. Meillä täytyy olla ehkä käyttösitoumuksestakin, voidaan niin kuin laatia jotain yhteisiä malleja, että mihin asioihin nyt niin kuin henkilötieto suojan mielessä käyttäjän tulee niin kuin sitoutua, että hän saa sen aineiston käyttöönsä, minkälaisella käyttöönsä hän voi sitä käyttää, miten, mikä on se niin kuin lupaprosessi, miten hän saa sen käyttöön. Ja yksi iso kysymys on sitten ns. Virheelliset metatiedot, että jos se johtuu siitä, että se henkilö on sitä mieltä, että se on väärin, mutta se vastaa sitä aineistoa, niin mitä sille pitäisi silloin tehdä? Eihän me lähdetä niinku historiaa korjaamaan. Mutta sitten taas tietysti joskus kuvaileva meidän oma ihminen on tehnyt virheen, kun on kuvailu, niin kirjannut sinne väärin, niin semmoisia virheitä toki voidaan korjata. Kaikkea tämmöisiä asioita liittyy tähän. Mutta se tavoite on, että vahvistetaan luottamusta myöskin tässä, että niin kuin ihmiselle tulee sellainen käsitys, että me ei niin kuin syydetä henkilötietoja verkkoon miettimättä mitään, vaan niin kuin, että meillä on niin kuin hallittu se prosessi, miten toimitaan. Juha, voisin tuohon kommentti vaan, että miksei niin kuin semmoisessa tilanteessa, että joku haluaa korjata jonkun tietonsa, niin voisi siitä laittaa merkinnän sinne tietokantaan, että se olisi reilu, jos ei se ole mitään historiaa väärentämistä, kun ei historia ole mikään yksi, vaan historia on monta kertomusta, josta se muodostuu. Toki siitä voidaan tehdä merkintä, mutta se, että jos joku haluaisi joku niin kuin dokumenttia ruveta sensuroimaan, että siitä voidaan tehdä tavallaan uusi dokumentti sitten, että tämä henkilö on sitä mieltä, että tämä on väärin, mutta emme sitä alkuperäistä dokumenttia lähetä. Niin. Joo, se on se alastanut sen dokumentin. Kyllä. Joo. Kyllä, se on ihan hyvä huomio. Nyt alkaa tauko lähestyä, että minä kiitän, mutta varmaan tässä meillä on nyt kahvia tämän tauon aikana, on vaan jaloittelutauko, että varmaan ehditään joku kysymys tästä ottaa, jos niitä on. Tähän väliin vielä tosiaan mä muistuttaisin, että odotelkaa Vesa-Matin mikrofonia, kun kysytte. Siinä saattaa olla parin sekunnin viiveen, kun se alkaa toimia, mutta vielä siihen mikrofoniin, jos puhutte. Niin se tulee tuohon YouTube-tallenteeseen sitten se puhe paremmin ja se kysymys kuuluu kaikille. Mutta nyt on Outi Hupanikulla on vielä kysymys. Joo, mä kysyisin tästä ihan näistä käytännössä, että kun esittelyt, mulla on taas semmoinen keskustelu, mitä mä oon käyty jo aikaisemminkin, mutta nyt kun mä veikkaan, että tää on semmoinen asia, mikä kummastuttaa monia. Et kun mainitsit tuossa, että pitää esimerkiksi niin kun, aineiston järjestäessä pistää niin kun niitä rajoitettavia aineistoja erikseen tai kun annetaan aineistoa asiakkaalle, niin tsekata, että onko siellä näitä erityisiä henkilötietoryhmiä sisältäviä. Ja kuitenkin faktahan on, että valtaosa siitä aineistosta, mikä meillä on, niin on jo valmiiksi
järjestetty tai inventoitu tai käsitelty joka tapauksessa sillä tasolla, missä se nyt on. Ja sitten kun ajatellaan sitä erityisten henkilötietojen määritelmää, mikä siellä asetuksessa on, kaikki ne poliittisen mielipiteineen ja seksuaalisten suuntautumisineen, sehän on aivan valtava kirjo ja kattaa yksityisarkistoissa oikeastaan ihan kaiken, jos sitä lähdetään oikeasti nyt sitten sillä lailla soveltamaan. Niin miten me tullaan ihan konkreettisesti meidän arkisessa elämässä pärjäämään tämän kanssa? Mä näkisin niin, että siis eihän se, kyse on enemmänkin siitä, että kuinka pitkälle me halutaan olla avoimia, kuinka paljon me halutaan avata niin kuin esimerkiksi niin kuin open access tyylisesti sitä aineistoa, koska sitä me ei voida kuitenkaan tehdä niin kuin kaikille. Et silloin, jos me palvellaan esimerkiksi niin kuin meidän omissa tiloissa, niin ei tämä tuo niin kuin muutoksia kauheasti siihen. Toki se, että jos on täysin järjestämätön aineisto, niin ei kai sitä nykyäänkään anneta asiakkaalle ihan, että katsopa itse, mitä täällä löytyy, vaan kyllä meidän ihmisen täytyisi käydä läpi. Mutta mun mielestä, niin kuin, jos me toimitaan niin kuin nykyisin, niin me voidaan toimia niin kuin nykyisin, mutta mä lähinnä ajattelen sitä sitten pitemmälle, että jos me halutaan niin kuin digitaalisesti verkon kautta palvella ihmisiä, niin silloin sitä, niin kuin, sitä harkintaa ja pohdintaa täytyy kuitenkin tehdä askel pitemmälle, ja silloin se välttämättä se järjestelytaso, mitä meillä on aikaisemmin ollut, siinä tapauksessa se ei ehkä riitä. Näin ainakin näen meidän oman arkiston kannalta, että meidän tiloissa fine, mutta sitten jos me haluttaisiin avata verkossa, niin sitten meidän täytyy kyllä pohtia niin kuin tästä näkökulmasta asioita uudestaan. Hyvä. Nyt taitaa kello olla sen verran, että on parasta pitää se tauko. Ja jos jatketaan, yritetään jatkaa tuossa 10.30 ohjelman mukaan, että palataan sitten saliin. Ja vielä kerran tosiaan iso kiitos Juha Henrikssonille esittelystä.